Ihmisten arki vaatii yhä enemmän sähköä. Suomessa on vähän sähkökatkoksia, koska tuotannolla pystytään vastaamaan kulutuksen tarpeeseen. Sähköä tuotetaan muun muassa ydinvoimalla, kivihiilellä, biomassalla, tuulivoimalla ja vesivoimalla. Vesivoima on uusiutuva ja puhdas energiamuoto, jonka tuotannosta ei synny päästöjä. Tuuli- ja aurinkovoima ovat myös uusiutuvia sähkön tuotannon muotoja, mutta niiden tuotantoteho vaihtelee hyvin paljon vallitsevien olosuhteiden mukaan. Vesivoima on tehokas ja vakaa energianlähde, jonka avulla sähkön tuotantoa on helppo ja nopea säädellä. Vesivoiman kiertokulku syntyy, kun vesi haihtuu vesistöistä ja sataa takaisin maahan vetenä tai lumena. Ilmastonmuutoksen vuoksi sateet lisääntyvät ja tulvariskit kasvavat. Keräämällä tulvavedet altaaseen voidaan tulvia torjua tehokkaasti. Lisäksi veden pintaa sekä virtaavan veden määrää voidaan säädellä tarkasti. Altaaseen kerättynä tulvavesien suuri energiamäärä voidaan hyödyntää talvella, jolloin sähkön tarve on suurinta. Vesivoimalla voidaan tehokkaasti tasapainottaa sähkön kulutuksen ja tuotannon väliä. Sähkön tuotannon ja kulutuksen pitää tapahtua samanaikaisesti, sillä sähköä ei juurikaan pystytä varastoimaan. Vesivoimaa pystytään tuottamaan ympäristöystävällisesti, tehokkaasti, taloudellisesti ja omavaraisesti Suomessa, ilman yhteiskunnan taloudellista tukea. Vesi virtaa.